Seinänaapuri-ruupurien puolasta, kuulasta kasvanan katsteen vallin katsta. Tällä puolen puolelta lakanoissa toinen meillä kauhasta. Kun me ollaan puolasta, ollaan katsta. Ollaan ihan lähekkäin. Kävi kasvot nuoraan. Sitket tekti näin haastan. Miten saatana olen jäätä vaikka kahdestaan. Meidän valitsemme puistoissa rukata. Tällä tutulla käytävällä rukata. Kaikkialla rukata. Mainoskuvissa rukata. Ehkä meidänkin kaka nyt ois. Kohta kutsutaan tähän huoneeseen. Kaka meille sois. Kun me olen aina joulupöydässä. Tahdon sua rukata niiden kysymyksiltä, jotka meitä kakataan.